Tehty vähän sisäisiä muutoksia tiimissä. Joo, taas on muuteltu, joo, vedetään mun autolla ja saatiin sekin säätöön, niin saisi vedetä siihen sieltä tuota datavehkeitä, että sai sen tuota säätöön, ja se oli jälleen niin paksulla, että ei oikein meillä kulkee mihinkään, että kuulema pelas ja mä hain Jeren auton laivialta. Ja vähän tuli kyllä semmoinen fiilis, että pitäis toi radio toimii, että voisi Kagerantin ja kuunnella, että on vähän tietysti eri kuin 100 heppaa eroa tuolta voimassa. Mutta niin onhan siinä nyt ääntä melkein niin kuin kilpailussa. Joo, kyllä ääni on mukava. Se voi lähteä, se radio kuuluu sitten, kun ääni on niin kova, mutta niin. Ihan hauskaa. Niin. Mitä kilpailuja, sitten on kahdenlaisia kilpailuja, että joku on rikkiä, joku on menossa rikkiä. Niinpä, se on. Näytynyt vaan. Niin. Joo, mutta se, että päästään ne vaikka ja ajaa pisteissä tosissaan, niin saa ajaa sitten. Ei mulla ole